Kehässä soittaa automerkki. Ding. Ding, Se ding. alkaa. Te pidätte hassua ääntä ja se häiritsee heidän leikkiänsä. Ei todennäköinen kaveria tarvitse. Mihin se mun kaveri meni? Töps, töps, töps. No niin, tää alkaa näyttää ihan painimiselta. Se on vaan sellaista niinku epämääräistä halimista ja sit toinen nukahtaa. Tästä on yksi vaan niinku seisoo sivussa ja kattelee No, ihmeessä. se on ihan tyytyväinen. Jos sitä käydään nyt, että sen pääsee taas vielä.